Mitä asiaa? Kun mä tulen sisään. Jos sulla on jotain ongelmia, niin kiusaa mua äläkä Miaa. Sä tapoit mun pojan. Ja sit sä tuut mun kotiin esittää uhkailuja. Jos sä oot kerta tota mieltä, minkä takia sä et pidätä mua? Sä saisit korkeinta yhdyskuntapalvelua. Se ei ole tuomio eikä mikään rattijuoppomurhaajalle. No jätä nyt ainakin Mia rauhaa. Mä lupaan. Hyvä. Ei mun muuta. Mut mulla on. Tapani, hei. Kai sä nyt tajut, ettei tää ole ihan fiksua. Saatat joutua aika kovaa kuseen tästä. Esimerkiksi Linnaa. Kai sä nyt sitä haluu. Mulla ei enää mitään syytä elää. Veli on ihan yhdentekevää, mitä mulle tapahtuu. Tai sulle. Mä vaan sitä, että nyt sä et tehnyt vielä mitään tosi hölmöä. Mitään peruuttamatonta. Sä olet. Sä tapoit mun lapsen. Mulla ei ole enää poikaa. Nyt multa vietiin Mikankin lapsi. Syntymättömältä enkeliltä katkaistiin siivet. Avaa se. Ei. Avaa se! Siinä ylhäällä. Kato sitä kuvaa. Siinä Mika ottaa ensiaskeleita. Miltä tuntuu katsoa tappamassa ihmisen kuvaa? Tapani. Turpa kiinni! Siinä vieressä Mikan askartelema isänpäiväkortti. Se askarteli sen ihan itse. Herätys. Joo. Puumerkki. Mikä toi on? Sä tunnustat syyllisyytesi. Lue ja allekirjoita. En kirjoita mitään. Syytetty ylös. Saku Salinia syytetään murhasta. Syytetty on ajanut autoa alkoholin ja kannabiksen vaikutuksen alaisena ilman ajokorttia. Onko sanottavaa? Ei ole, herra tuomari. Syytetty myöntää syyllisyytensä kaikkiin kyseisiin rikoksiin. Mitä sä hyödyt tästä? Mä olin kännis, mä olin pilves, ilman korttia. Mitä sä haluut? Tappaa mutki! Sä et selviä tästä puhumalla. Tää on sun viimeinen aamus. Mä yritin auttaa Mikaa. Mä yritin pelastaa sun pojan. Usko nyt! Jos mä jotenkin pystyisin palauttamaan Mika henkiin, niin mä tekisin sen, mutta mä en voi. Sä tapoit Mika. Enkä tappanut. Se ei itse pystynyt ajaa. Mä yritin viedä se sairaalaan. Älä teeskentele. Mä yritin auttaa. Allekirjoita nyt tää paperi, niin päästään tässä asiassa eteenpäin. Ei mulla ole kynää. Se on ladattu. Älä sit tee mitään, tää voi vaikka laueta. Ammu. Mä lähden nyt menee ja sä et maa sille mitään. Anna mulle anteeksi. Älä jätä mua yksin. Älä mene. Mika. Älä jätä mua yksin. Mika.